Mä jätin tähän auton parkkiin tähän tälleen. Katsotaan. Tässä on nyt taas näitä potentiaalisia ihmisiä, mitkä ei välttämättä mahdu tuosta reiästä, niin ne joutuu peruuttamaan. Tässä kävi nimittäin yksi päivä semmoinen juttu, että kun mulla oli auto tuosta saatana samassa paikassa parkissa, niin sieltä viitto oli joku saatanan kyrpä, että vittu tuu siirtää tuota autoa. Mutta mä olen sitä mieltä, että jos tosta vitun reiästä ei joku vittu autolla mahdu, niin ei sen tarvi siitä kyllä sitten ajaa. Sitten se voi mennä ihan oikeasti peruuttamalla. Nää on näitä elämän kuuluisia valintoja.